Terve taas ihmiset, ja tänään me jatketaan tästä korjaamalla farmit. Tosiaan mä jatkan tätä kuvausta tavallaan niin suoraan, mutta te nyt tässä häiritä. Miten se edes häiritsee, en tiedä. Mutta tänään on taas kurja farmin kastelupäivä ja huomenna mennään taas mainiin ja tehdään asioita. Mutta meillä on täällä näitä kasvanut ja korjataan ne pois. Tää on niin häirittävä, kun tää rullu ei mene enempää niin kuin tonne päin. Tästä saadaan hyvät rahat. Sitten viime talvella mä farmasin jotain talvikukkia ja semmosia, vaikka Suomessahan ei nyt mitään talvella kukkia kasva. Niin ensi talvella mä voisin päivittää mun kastelukannua. Niin voinhan mä silti farmata ja se estä farmaamista, jos ei oo kastelukannu käytössä. Mulla on nuo sadettimet. Mutta ettei 50 miljoonaa asiaa farmaa. Perhonen siellä lenteli. Siellä se lenteli. Tuolla on toinenkin perhonen. Mikä sinä olet? Sinä olet banaanipuu. Starfruit! Tan tan tan! OMG. Mun mielestä jollain tyypillä toi maksoi 15 000. Mut en mä tiedä, onko se niin arvokas. Ja pattereita? Ei sitten. Ei sitten. Kissalla on jano, koska on kesäpäivä. Kaadetaan sille juotavaa. Tää kesä on niin ihana tässä pelissä. Kevät on vähän semmonen ankea ja syksyllä on tosi kylmät väreet tavallaan. Tai ei kylmät väreet, mutta tulee semmonen niinku kylmä niinku se oikeestikin syksy. Ja sitten talvella on vaan hirveen tylsää, kun kaikkialla on valkoista. Ja jos tiedätte, miten tätä voi korjata, niin laittakaa kommenttiin. Se on ruinssi, tadaa. Sydän. Lol, mä klikkasin tota ja tolle tuli ja tota ja tolle tuli sydämet. Tarvitaan milkkipeili. Laitetaan noita vähän tonne. Näin. Tuosta maitoa. Olin menossa lypsää kanaa. Näin. Tuohon. Tuosta. Nyt on inventori täynnä. Mä tuun kohta hakemaan ne tavarat sitten sieltä. Laitetaan nämä eka asioihin, mihin ne kuuluvat. Jipii. Ai niin, mulla on invitaus. Epäjipii. Laitetaan mustikeita sinne. Tuo täytyy myyä. Nuo tuonne. Nuokin myydään. Pyydän nuokin. Nuo. Laitetaan nuokin. Elikkä kaikki perus pitää säästää. Kultatähdelliset siihen yhteen tapahtumaan ja hopeatähdelliset pitää myydä. Nämä noita osaa. Sienejä. Laitetaan meille muna. Otetaan tuonnekin noita. Tosiaan möin Starfruitin, koska mä en tiedä mitä sillä pitäisi tehdä. Ja mulla on muutenkin aika paljon ruokaa tuolla
jääkaapissa, niin mä uskon, että tähtihelinää jäädään säästelemään. Tän kun hirveä iso, niin miksi tänne ei voisi laittaa enempää? Tai no voihan tänne laittaa. Mut miksi tänne ei voisi laittaa tuota enempää ja sinne voisi laittaa enemmän kuin 4? Koska toi on hirveä iso. Ja nyt toikin on iso. Mutta sitten kun koittaa maanantai, käydään ostamassa sorsa. Koska eiköhän 10 tonnilla irtoa jonkinlainen sorsa. Nuo tuonne. Nuo piti myydä. Nuokin tuonne. Ei kun en osaa käyttää taas tätä peliä. Voiko sienet olla kultatähdellisiä? Voi ne näköjään. Sitten myydään nämäkin ja sitten tehdään jotain. Otetaan täältä vähän tätä. Saadaan hieno farmi, kun tätä ei torrata joka paikassa. Vaikka kyllähän tätä pitäisi varmaan niinku säästää talvelle, mutta mulla on siellä 2 iloa täynnä tätä, niin eiköhän se nyt riitä 30 päiväksi. Kaikki pois. Maanmatosia. Näin, sain Glade. Tätä on kyllä aika paljon. Jos taas minessä, niin kaatais vaan vähän vettä päälle. Ja vettä päälle. Ainakin tämä kasa täältä näin. Näin. Sitten hakataan tämä puu meidän hienolla kultaisella kirveellä. Nuu. Täältä vielä vähän. Noin mä noit jakso hakkaa. Hakataan vaikka sinut siitä. Ja sinut siitä. Sinut täältä takaa. Jee, patteri. Sinut siitä. Täältä tämmönen. Ja täältä tämmönen. Ja alkaa hämärtää. Tuo tuohon ja tuohon. Laitetaan muna sinne, muna tänne ja maitoa ei älä syö. Ja nää tänne.
Hyvä, mua harmittaa ne ihme. Mitkä ne oli? Ne punaiset kengät. Ai jaa, tämmönen päivitys. Tänne on tullut yö. Nyt mulla on space boot, sitten punaiset sopii tähän muskiin jotenkin paremmin. Mansikeita. Ai niin, tämmönen piti viedä. Olkaa te siellä. Minä käyn vielä tämän viemässä. Tuossa tollanen mukaan. Nyt kun vaan muistais mihin tää pitäis viedä. Tuonne 5 kultatähdellistä. Tänne. Mitä saadaan? Bundle complete. Ton. Jee. Jipii! Sä viet lahjaa. Niin sä viet sen. Anteeksi. Kiitos. Viekö sen tonne sun mökkiin? Omenamökki. Mitä luultavammin. Kyllä. Heippa. Tuolla on tommonen hyppimässä. Sitten vaan häipitään kotiin. Ai niin, rannassakin olisi voinut käydä. No nää. Käydäänpäs Abigailin luona. Abigail ei ole kotona. Sillä on akvaario. Se rakastaa kaloja näköjään. Sillä on kalatapetti ja akvaario. Oh no, sen isä tulee piiloon. Se meni tonne. Sitten sillä on kompuutteri. Aika vanhan näköinen, kun on tommonen paksu. No, mutta onhan tää aika vanha pelikin. Sitten sillä on pelikonsoli. Ja tommonen tosi iso vanha TV. Mä vissiin muistaakseni kerran pelasin. Forsalle, paljon tää sit maksaa. Mitä? Joo, moikka. Hienoa liilaa kiveä, sanon minä. Ja tuolla on oranssia multaa. Tidi. Ei, älä sitä myy. Mihin tän sit laittais? Tuohon. Nukkumaan. Kissa nukkuu tuolla. Tosiaan mä pidän takkaa päällä vaan sen takia, että mä näkisin jotain. Jees. OMG, paljon rahaa, 5 tonnia. Nyt on 15 000 melkein. Kai. Ei oo ihan 15 000. Mutta tuo viime päivä oli sen verran lyhyt, että voitais pelaa vielä toinen tähän putkeen. Mainipäivä. En mä kyllä maini, että tänään on menossa. Mä hankin tänään sorsulin. Vaikka onko se sorsuli vai onko se ankka? Sorsuli olisi paljon kivempi kuin ankka. Olisiko se pitänyt antaa jollekin? Mä möin sen. Oh no. No mistäs uuden siemenen hankit? Mä olisin voinut tehdä siitä siemeniä.
Ei! Mä möin sen! No! Olisin voinut tehdä siitä siemeniä, mutta mä möin sen. Ja mä olisin vielä voinut antaa sen jollekin ja saanut rahea. Paljon sitten saa. En kerro, älä sitten. Kulta lähti tuonne, tuo. Loput myyntiin. Anni sellainen on red-kappakeita. Niitäkin olisi voinut viisi samalla, mutta en tietenkään muistanut. Otetaan yksi semmonen tonne. Ei, älä nyt sitä sinne takas laita. Laitetaan se sen aivoihin. Alkas 9. No mä lypsän lehmät ennen kuin mä lähden. Lypsin ilmää ja sain maituliineja. Hashtag maituliineja. Tuonne. Muna. Mikä? Mikä tuo? Liila tähti. Muna. Mikä sinä olet? Sinä olet liila tähti. What? Tää on joku uusi päivitys, sillä mun mielestä ennen ei ollut mitään liilatähtiä. Vähän mä sain äsken, että mitä tälle on tapahtunut. Nyt mä unohdin, että tää on nykyään näin superpitkä sohva. Puinen sohva. Osta puinen sohva, kannattaa. Mitä mun pitäisi tehdä tälle? Mä en halua laittaa tätä mihinkään. Kommentoikaa, että mä tiedän mitä mun pitää tehdä tälle. Mä laitan tän tänne odottamaan. Se niinku liilatähdellinen muna. Tää tästä pikkusesta. Niin, tuonne. Sinä tuonne ja te tuonne. Ja... olkaa te siellä. Sitten sorsulia ostamaan. Boom. Ihanaa. Minä tahtoisin sorsuli. Mä onkin ankka. Minä ostan sorsulin. Hei, mä laitan sen mun taloon. Joku niin kuin mä voin tehdä näinkin. Mä pääsen paljon nopeammin. Mä laitan sen tonne. Sorsuli. Ok. Thanks. Nyt minulla on sorsuli. Kiitos. Mä ostan toisen sorsulin vielä. Vai ostanko? Ostan. Minä haluan toisen sorsulin. Sitten kun vaan tietäis mikä tän nimeksi tulee. Mutsa. Ei mutsaa. Et saa olla mutsa. Sinusta tulee aku. Ankka. Nyt meillä on akuankka. Kiitos. Akuankka on nyt siellä. Hyvä. Howdy. Ja kello on 10. Ei mennyt kuin puoli tuntia ostaa 2 sorsulia. Mennään katsomaan sorsuleita. Mä en oo ikinä nähnyt miltä sorsuli näyttää. Tai miltä pikku sorsuli näyttää. Sorsuleita katsomaan.
keskellä tietä seisot. Sinäkin oot keskellä tietä. Mun mielestä se oli ennen sellään tyhmästi, että kun sato, niin toi kissulin sorsuli ja kissuli. Niin sehän on tuolla. Niin ton kissan kuppi ei täytynyt. Oh my god! Kyllä minäkin osaan. Shake that's kakka. No niin. Ja. Ihme kiinalainen. Se on kiinalainen. No pitäkää. Nyt sit tuli tommonen ihme pallopää. Joo, moikka. Moikka. Elikkä vauvasorsat näyttää samalta kuin vauva-ankat. Ei kun. Ne on ankkoja tässä pelissä. Elikkä tää on hopealähte, tää pitää myydä. Täytyy myydä. Sinne. Ai jaa, no myydään nääkin. Sitten heti kun mä oon myynyt nää, niin sitten toi tulee tuolta. No ei tullut. Haha, lol. Ai niin, nyt mä muistan mitä mun piti tehdä. No tursas. No se oli tuo. Täältä nämä mukaan ja nuokin vaikka mukaan. Ei ollut muuta keodeja. Otetaan tämä tästä. Katsotaanpas karttaa. Tuo on 4. Kello on 1:30. Käydään siellä ennemmin, koska se vanha talo on aina auki. Tästä suojatietä pitkin. Suojatietä pitkin taunille. No terve. Mitä kuuluu? En tiedä. Ei, tämä on väärä. Iridium Axe OMG. Onpa kallis. Tääkin on 2 tonnia. Kultapikki. Mut Iridium Axe OMG. Ja mä halusin geodeja aukasta. Sade loppui. Ja mikä sinä olet? Hiiltä. Slote. Mitä tuo on? Jagoitea. Kopperia. Obsidiania. Ja lisää kopperia. Moka moka. Jäätelökioski on kiinni. Raatatun museo. Tuo on täynnä. Käärä. Tuo erillään tuosta. Tää on ihana värikäs. Onpas tää musiikki sit nyt koko. Tuolla on musiikka. Mä ihme tän laitan. Niin tuo harmattei sinne, että mä laitan se tänne. Ok. Saanko mä mitään palkaksi? Enpä tietenkään. Ole hiljaa. Nyt se olikin sitten luettu. Se oli joku toinenkin kirja. Mä en tiedä pitääkö näitä lukea. Jee. Tuolla on naula. Katsokaa tätä. Tämä on niin kaunis näky. Tuohon tulee vaan niin kuin kaikkea muuta. Täällä on kaikki harmaat. Vaikka mä olisin tonkin voinut pistää tonne, mut silloin mä saan, joo tää tähän. No, ei kun se olisi pitänyt laittaa tonne noitte sekaan. Mutta hetkinen, kello tulee 2, mun pitää tähän vielä 1 juttu. Ennen 4. Käydä Blacksmith-seppä-tyypillä. Myymässä nää kaikki turhat asiat, joita mä en tarvitse. Shoppi. Siinä on sulle. Moikka. Ei mulla muuta.
Näkemiin. Sitten vois käydä Joja Marketissa katsoa, kuinka kaikki on niin kallista. Paitsi hetkonen, eikö se oo? Mä tarkistan, että mä taas lähden hortoilemaan. Mä oon tuolla, se on tossa yläpuolella. Joo. Niinku tää ja Starbound on vissiin samoilta tekijöiltä. Niin musta on tyhmää, kun Terrariakin on vähän niinku Starbound. Niin kun Terrariassa on kartta, niin kuin tässä ja Starboundissa ei ole minkäänlaista kartteista, kun se näkökenttä on tämmönen pieni. Tässä se ainakin on tämmönen pieni. Niin sit on tosi häiritsevää, kun sä et näe oikein kunnolla. Tai no onhan tässä niinku semmonen kartta. Mut siinä toisessa pelissä ei ole mitään. No terve, en osta. Kakka. Mä haluan pois. No! Ole sinä hiljaa. Terve, mitä sinulta voi ostaa? Onpa kallista. Satasen. Mä sain ilmoitteeksi 2 tollasta. Hyi. Tuolla se vaan survoo jotain asioita hyllyyn. Kaikki päivät tekee sitä. Ja sama. Moikka. Hetkonen. Näinkö mä oikein? Tuolla on ostoskärryt. Ja täällä on ostoskoreja ulkona. Ja tuolla oli pahvilaatikkoja tuon auton vieressä sateessa kastumassa. Eikö ne mene pilalle? Minun järkeni mukaan menisivät, mutta tämä on peliä. Peliä ei kiinnosta. Terve. Hetkonen. Onko Abigail kotona? On. Terve. Sillä on possu lemmikkinä. Haluatko sä tämmösen? Ole hyvä. Sitten mä tuun tähän sun tiskille kattoo rakkausasioita. Sainko mä siltä äsken sydämen? Kohta tulee jännää. 7 sydäntä. Tuolla on 5. Tuolla 3, 2. Ja sit näillä joilla on vaan 1. Köyhät. 1 sydän. Hetkonen, jos noilla on 1 sydän niin kuin normaalisti. Sulla on 7 sydäntä. Abigail. Mä en enää halua ikinä jutella sun kanssa. Moikka. Hyi. Terve. Tulisin ostamaan asioita. Näitä näin, vaikka 20. Kiitos, moikka. Näissä menee vaan viikko. Herra jesta, tästähän on tullut pitkä video. Aluksi 12 minuuttia. Toinen päivä. Puoli tuntia. Oho. Kello on vasta 5. Kerätään vielä kylvään nämä tänään. Tänään nämä. Boom. Näin. Puhelin, ole sinä hiljaa. Nyt meillä on villiä hunajaa. Tää piti viedä. No viedäänpä se heti. Ettei jää sitten tuonne maksaa. Tuolla on niinku
on joku puolikas puu. Puolikkaita puita kasvaa tuolla. Elikkä minä nimeän tämän tai tuon alueen tuolta puolikkaiden puitten puistoksi. Niin, tää oli tämä. Mä en vaan taaskaan muista mihin se piti laittaa. Oliko se tänne? Ei tuonne. Ei tänne. Ei tänne. Sitten kuitenkin muistatte silleen. Tuonne se piti laittaa. Ja sitten mä oon jo unohtanut. Tuonne se ei ainakaan ollut. Noin. Tänne. Sitten vielä tuo. Sorsan höyhen tarvitaan. Saadaan palkinto. Ja jos nytten saatais jotain parempaa kuin semmonen sprinkleri. Kuten vaikka kurkkupastille. Ei tarvittais koko aika köhiä, vaikka en mä tiedä auttaako siihen. Sovitaan ettei auta, niin ei jää painamaan. Mä nyt en nyt tänään yhtään mitään melkein. Mä olen edelleen pirteä, koska mä en oo tehnyt mitään. Joo, nukkumaan vaan. Eipäs vielä mennäkään. Tehdään meille sienimehua. Ai ei tehdäkään sienimehua. Tehdään meille sitten... Ei kun... Auringonkukka. Ei tehdäkään auringonkukkamehuakaan. Tehdään meille munakoisomehua. Noin. Huomenna on aurinkoista. Jipii! Kissuli. Se on ulkona. Kissuli mau. Sisälle. Kastut. Missä olet? Kissuli mau. No ole sitten ulkona. Huomenna on tiistai. Nukkumaan. Jees. Tonni noista. Nää, ihan kiva. Nää kastelee täällä mun kukkia. Mitä tää on? Tomaatit on kasvaneet. Hopsitkin ovat kasvaneet. Elämä hymyilee. Maapallokin hymyilee. Ja sä nuolet sun tassuja, selvä. Eikä se kävelee täällä ihanan puhtaalla hiekalla. Ja sitten nuolee sitä. Ja se kakkii tämmösiä värittömiä papanoita. Tai jos se kakkiikin näitä vähän värillisempiä. Tai näitä vihreitä. Tai sitten se kakkii tonne puskiin niin, että sitä ei näy. Mutta kiitos, jos jaksoit katsoa tämän hyvin pitkän videon. Ja varmaan pitkästyttävänkin videon. Ja me nähdään ensi videossa. Tykkää, tilaa, kommentoi, jotain tällaista. Ja se olisi sitten ensi jakson saakka. Moikelis, moi!